Olet ehkä kuullut sanottavan, kaikki on tulkintaa, tai kaikki tulkinnat ovat tasavertaisia. Tämä ei ole totta. Ihmisen toimintaan liittyy toki usein tietty määrä tulkintaa, mutta kaikki tulkinnat eivät ole tasavertaisia. Ajatellaanpa vaikka liikennesääntöjä. Liikennesäännöt ovat ihmisen keksimiä. Silti ne edellyttävät yhtenäistä tulkintaa ja kohtuullista havaintokykyä. Pääväylän kunnioitusta kutsutaan luottamusperiaatteeksi. Myös raamatun äärellä tulee lähteä siitä luottamuksesta, että pelastustien pääväylä on selkeästi havaittavissa. Kaikki tulkinnat eivät ole mahdollisia. On olemassa poissuljettuja tulkintoja, eli umpikujia ja kiellettyjä ajosuuntia. Ihmisen pelastuksen suhteen raamattu on selkeä. On olemassa vain yksi suunta ja yksi tie.